Bro, se on taas alkaa viikko numero 6 ja se on tänään maanantai ja lähdetään tonne Myllymäkeen hiihtelemään. Et täällä on hyvin pakkasta ja tulee luultavasti ihan nätti kelikin. Tällä viikolla on pikkusen luvattu enemmän auringonpaistetta ja silleen, että toivottavasti tulee siisti reeni tänään. Silleen, että tänään ekaa kertaa ikinä pääsi rintissä taktikoimaan, eikä ollut alusta loppuun asti täysin. Joo, se on torstai ja se on tänään lepopäivä. Tänään käytiin vähän koulua, vähän vaan pyörii ja nyt sit tässä koton luetaan YO-kisoihin ja vähän sitä katellaan ja palautellaan eilisestä. Eilen käytiin Imatralla hiihtää sprinttiä ja olihan nätti. Pääsi hiihtää vähän eri tavalla kuin tottunut hiihtää sille, että alusta loppuun täysin. Niin eilen vähän lähdettiin kikkailemaan siinä vauhtien kanssa ja siinä sitten vähän erilaista tyyliä hiihtää pääsi kokeilemaan ja oli aika lyhyillä palautuksia, niin se tuntui jotenkin tosi raastavalta se reeni, mutta ihan jees kuitenkin ja ihan ok fiilis sen jälkeen ja huomenna taas huomen perjantaina lähdetään tuonne Imatralle päin sitten hiihtelemään taas. Ei tässä mitään tällaista tänään ja minkälaista huomenna niin ei sitä tiedä. Joo, se on lauantai. Käytiin tuossa aamulla heittää pikkusen tehoa vähän erilaisella kaavalla. Yleensä oltaan heitetty vähän pitempään ja tietyllä vauhdilla, niin nyt intervalli on masemmin. Vaihdettiin koko ajan pikkusen tehoa ja nostettiin sitä. Oli ihan jees tänään ja tässä illalla ei varmaan mieti aluksi, että kävisinkö juokseen, mutta ei ole semmoinen fiilis, niin en nyt käy juokseen. Ja huomenna sunnuntai ja perus pitkä, tai no pitkä, siis tommonen hyvä reeni. Varmaan Myllymäkeä tai Imatralle. Minuuttia mennyt reeni ja Olli kävi hakee munkki jo nyt. Tossa just näitte meikä eka lasku kerta. Onks tää nyt 3 vai 4 vuoteen ja tohon yritettiin heittää. Se oli pienempän iso juttu. Mä en oo laskenut moneen vuoteen. Mä lopetin silloin pelkästään puuterin laskemiseen. Ja nyt oli semmonen fiilis, että lähdetään koittaa huhtariin. Tää on siis mun kotimesta. Mä oon ollut täällä aivan helvetin monta kertaa. Täällä ei pyöri nyt edes hissit. Ajattelin vaan, että tullaan koittaa tässä sunnuntailla päätteeksi. Ja ihan nätti jo. Yllättävän hyvin meni. Mä varmaan pysyisin semmosen 10 senttiä siinä päällä. Mutta toi on iso juttu. Ei oo niinku... Mä pelkäsin, että se on spinalit tosta noin ja sit mä kaattais sairaalas koko loppukaus. Mut vähän hiotaan sitä vielä. Ei nyt lähetä mitään hullua juttuja tekemään, mut kokeillaan vähän se rajoja ja toivotaan, että pysytään ehjänä. Yeah. And that blood, smoking suicide, bloody blood.